Moikka! Mä ajattelin vihdoin tehdä tällaisen esittelyvideon, kun kanavalle on löytänyt paljon uusia tilaajia ja muutenkin olisi kiva kertoa itsestäni enemmän, että kaikki tietää, kuka mä oon täällä videon toisella puolella. Mä oon tässä sitruuna, inkivääri, vettä ja mun kurkku on jotenkin vähän käheä, niin yrittäkää kestää. Eli mä oon tosiaan Ann, mä oon 26 vuotta ja asun Espoossa. Tällä hetkellä mä opiskelen tuolla Aallossa informaatioverkostoja ja valmistun sitten ensi vuonna diplomi-insinööriksi. Mä oon aikoinaan aloittanut opiskelut 2017 jo ja silloin mä olin opiskelemassa kone- ja rakennustekniikkaa, mutta sitten mä vaihdoin vuoden ajan jälkeen informaatioverkostoihin ja lyhenteenä Infon opinnot on tosi ihmisläheisiä. Meillä on kursseja viestinnästä ja psykologiasta ja ryhmätoiminnasta, mutta sen lisäksi on myös tietysti koodausta ja matematiikkaa ja yksi kurssi fysiikkaa. Eli se on sehän yhdistelmä humanistisia ja teknillisiä opintoja. Ja nyt mä oon ihan loppuvaiheessa, että multa puuttuu enää toi diplomityö, eli lopputyö, jonka jälkeen mä valmistun. Sitä lopputyötä mä oon nyt tehnyt tämän syksyn ajan ja jatkuu vielä vuoden ajan, että tuun tekemään sitä. Mun harrastuksiin kuuluu sulkapallon pelaamista. Mä pelaan sitä ihan kilpatasolla. Mä käyn treeneissä noin 4 kertaa viikossa ja sitten viikonloppuisin on usein kisoja. Et siihen menee aika paljon aikaa. Mä kyllä tykkään siitä tosi paljon. Mitäs muuta mä harrastan? No, mä kyllä tykkään kokeilla kaikkia erilaisia urheilumuotoja. Oon käynyt frisbee-golfaamassa ja pelaamassa padelia ja tennistä ja golfia. Eli aika paljon tosi urheilulajeja. Sitten lisäksi mä tykkään myös kokkailla tosi paljon ja viettää aikaa ystävien kanssa, matkustella, käydä ravintoloissa ja muuten vaan kokea elämää erilaisten aktiviteettien kautta. Vähän niin kuin käydä museossa tai kylpylässä ja shoppailemassa. Niin kaikenlaista harrastusta löytyy. Mulla on täällä muistiinpanot, vilkaistaan nopeasti. Mä tykkään pelaa myös tosi paljon lautapelejä, niihinkin menee jonkin verran aikaa sekä kaveriporukan kanssa että ihan mun poikaystävän kanssa, että voidaan pelaa kahdestaankin. Mulla ei ole tosiaan mitään lemmikkejä, mutta välillä on ollut kiva ottaa kavereiden lemmikkejä hoitoon. Nyt on ollut kissoja ja koiria. Mä oon ehkä enemmän kissojen kannalla, koska ne on helppohoitoisempia, mutta kyllä mä tykkään koiristakin tosi paljon. Et molemmat on kyllä ihania eläimiä. Sitten mä ajattelin mainita, että mä tykkään tosi paljon matkustamisesta. Et mä olin kevään ajan Taiwanissa vaihdossa tuolla Aasiassa. Sieltä mä kuvasin jonkin verran videoita, kannattaa käydä katsomassa nekin. Eli silloin kun mä olin siellä vaihdossa, niin mä matkustelin myös tosi paljon Aasiassa. Et kävin Singaporessa ja Malesiassa ja Filippiineillä ja Japanissa ja Koreassa. Ja ehkä suosikkimaana on Aasiassa kuitenkin Thaimaa ja Vietnam. Niissäkin mä kävin ton vaihdon aikaa ja siellä on vaan jotenkin niin hyvää ruokaa, ihania ihmisiä, aika edullista ja tosi lämmintä. Ja kaikkia kivoja ja kiinnostavia aktiviteetteja, niin suosittelen kyllä matkustelemaan molemmissa maissa, jos siihen on mahdollisuus. Euroopassa mun suosikkikohteet on Italia. Et siellä on niin hyvää ruokaa ja kaikkea kivaa nähtävää. Sitten mä haluaisin käydä myös Kreikassa. Et se olisi yksi mun unelmien matkakohde. Ja Lontoosta mä tykkäsin myös tosi paljon. Et ne on ehkä mun suosikkimaita tai suosikkipaikkoja Euroopassa. Tallinnan lisäksi. Tallinnakin on yllättävän kiva. Siellä on hyviä paikkoja, niin kuin ravintoloita ja kiinnostavia nähtävyyksiä. Sitten yksi asia, mitä mä haluaisin mainita, on se, että mulla on tosiaan kiinalaista taustaa, että mun vanhemmat
on kiinalaisia. Ne tuli noin 30 vuotta sitten Suomeen opiskelemaan ja sitten ne päätti jäädä tänne töihin ja perustaa perheen. Joten mä oon käynyt kaikki koulut ihan suomeksi ja koen sisäisestikin, että on tosi suomalainen, mutta tietysti ulkonäöllisesti näytän kiinalaiselta. Ja vanhempien kanssa mä puhun myös mandariinikiinaa, eli se on vähän niin kuin mun äidinkieli. Mutta kyllä ehkä mä sanoisin, että mä saan puhua suomen kieltä kuitenkin sujuvammin. Molemmat on kyllä semmosia vahvoja kieliä mulla. Sitten viimeisenä asiana mä ehkä voisin mainita, että minkälaisia videoita mä ajattelin kuvata tällä mun kanavalla. Nythän on ollut jonkin verran My Day-tyylisiä lifestyle-videoita. Eli mä näytän vaan mun päivää, ehkä opiskelijan näkökulmasta, aiemmin vaihto-opiskelijan näkökulmasta. Sitten nyt on ollut reseptivideoitakin, että ruoanlaitosta. Se aina on, tai innostaa mua, mä tykkään tosi paljon ruoanlaitosta ja haluaisin kyllä kuvata kaikkia hyviä ruokia ja leipomuksia, mitä olen tehnyt. Lisäksi ihan vaan elämisestä, että minkälaiselta se mun arki näyttää. Ehkä mä olisin enemmän vielä kuvata urheilusta ja muodista, mutta mä en ole vielä ehkä pään sisällä saanut vielä sellaista selkeää kuvaa, että minkä tyylisiä videoita, että mä saisin näytettyä sitä parhaimmalla tavalla. Mut nekin kiinnostaa mua tosi paljon. Ja saa toki ehdottaa jotain videoideoita, että mitä voisi olla, tai mistä te haluatte nähdä mun elämästä. Mut joo, mä luulen, että siinä oli suurin piirtein kaikki asiat, mitä mun tuli mieleen, ja toivottavasti te opitte musta jotain uutta. Laittakaa ihmeessä kanava tilaukseen, jos ei ole vielä tilattuna. Mä oon nyt melkein kerran viikossa suurin piirtein julkaissut videoita. Kyllä näitä videoita on tulossa. Mä tykkään tosi paljon tehdä näitä ja se innostaa mua. Niin mä toivon, että tekin tykkäätte mun videoista. Kiitos kovasti, että katsoit tämän videon loppuun asti ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!